sanonut? En muista tällaista, että olisinko sanonut näin. Sen sijaan Sofi Oksasen tuoreen kirjaa, mitä erinomaisen kirja. Minkä takia? Silloin en ollut edes eduskunnan jäsen, että en kerta kaikkiaan muista. Että. Kiitos, mutta minkä takia Koskenkorva? Mistä tässä oli kysymys? En edes sitä kunnolla muista. Silloin tietysti niin kuin useimmat meistä, niin Neuvostoliitto oli sellainen, että se ei koskaan tule lakkaamaan. En ollut mikään Neuvostoliitto erityinen ihailija, mutta ehkä tämmöinen reaalipoliitikko kuitenkin. Kaikkea on tullut tehdyksi, näin kai voi sanoa. En muista, omassa paikallislehdessäni niin en kirjoittanut aiheesta, mutta varmastikin 70- ja 80-luvulta, niin varsinkin ulkopolitiikkaan liittyvissä kysymyksissä, niin kyllä mä olin silloin sen, voi sanoa, vallitsevan opin kannattaja. Tämä on hyvä tietää. Ja pääasiakka oli se, että piti olla hauskaa. Se oli yleinen käsitys Suomessa. Kiitos.